Kaune on lähes 110 vuotta vanha neljännessä polvessa toimiva perheyritys. Kaune on aina ollut tunnettu laadusta, erikoisosaamisesta ja ammattitaidosta. Ja nyt me ollaan päästy tähän pisteeseen monien vaikeuksien jälkeen ja mä olen todella onnellinen, että minulla on ollut koko ajan tukena mieheni Harri Saksi ja osaava henkilöstö. Kaune on erikoistunut monenlaisiin lasituotteisiin ja alumiinirakenteisiin, kuten esimerkiksi sertifioituihin palorakenteisiin, sisustuspeileihin, sisustuslaseihin. Meidän asiakkaat tuntee Kauneen meidän vahvasta erikoislasiosaamisesta ja sitten näistä sertifioiduista palolasiseinistä. Meitä ei tunne pelkästään Suomessa, vaan Euroopassa ja maailmanlaajuisesti mä uskon, että me on merkittävä tekijä, varsinkin laivarakennuksen parissa. Kauneen tulevaisuus näyttää kyllä todella valoisalta tällä hetkellä. Me ollaan onnekkaita siitä, että me saadaan tehdä paljon vientiä, meillä on hyvä henkilökunta ja yhteinen porukka ja asiakaskunta on myöskin vakiintunut. Kauneen tulevaisuuden suunnitelmissa meillä on kehittää tätä vientiä entisestään ja lähinnä näitä sertifioituja palorakenteita, mitä menee laivateollisuuteen. Mulla on ollut aina tavoitteena, niin kuin monella yrittäjällä meistä, saada sitoutettua oma jälkikasvu perheyritykseen. Mä olen niin onnellinen, että mä sain tavoitteeni triplattua. Mulla on 3, jotka jatkaa vahvasti tätä Kauneen tarinaa.